Tulevaisuudessa et suojaa enää vain sun puhelinta, vaan koko kodin. Oot sen valmis tähän? Mihin suuntaan me ollaan menossa? Teknologia kehittyy koko ajan ja niin myös sen uhkat, kuten erilaiset tekoälyhuijaukset, älykotien IoT-laitteet ja myös siinä samassa digitaalinen identiteetti. No mitä tämä kyberhygienia 2.0 sitten on? Se on ennakoivaa suojausta, tietoturva-auditointeja, laitteiden ja käyttäjien jatkuvaa valvontaa ja kybertietoisuuden ylläpitoa ja samalla koulutusta. Mitä nämä konkreettiset uudet rutiinit sitten just siulle on? Ensimmäisenä sun kodin IoT-laitteiden suojaamista, sitten tietojen salaaminen ja anonymisointi ja viimeisenä myös riskien hallintaa yksityishenkilöille. Suojaudu ennen kuin sattuu. Se on tämän kyberhygienian perusidea. Ja hei, muista seurata meitä, niin pysyt ajan tasalla tietoturvafaktoista.